Moi moi moi, eli moi. Joo, eli tää on... Niin, mä oon tekemässä tällä... Tai mä oon tehnyt tälle tukan. Niinku, sitä mä just esittelen tässä videossa. Ja tää on kuten nimikin on niinku sellainen, että te tiedätte kyllä, että mä esittelen sitä. Joo, eli mulla on tää koepetsi, mikä oli viime videossakin. Eli LPS, mikä on askartelee kypärän, niin siinä oli myös tällainen petsukoepetsinä. Täällä on jotain. Se on kuivannutta liimaa. Kun mä tein sitä kypärää, niin tähän tuli pikkasen liimaa ja sitten on kuivunut. Ja siis mä oon tehnyt sillä tällaisen tukan. Ja mä aloitin siitä, että mä otin nää korvamitat. Ja sit mä katsoin, että kuinka pitkä hiuksen mä haluan ja kuinka leveät. Ja sit mä vaan leikkasin sen irti ja värjäsin sen tällä lailla. Se näyttäisi tällaiselta. Ja sit mä oon värittänyt sen tällaiseksi sienoiksi fareiksi. Ja tossa etutukossa on pinkkiä ja sinistä odassa. Odottakaa hetki. Näkyys tosta nyt paremmin. Hetkinen, tässä on jotenkin oudasta nyt. Tässä jotain outoa. Niin, eli tässä on pinkkiä ja sinistä. Näkyykö? Joo, ja sitten täällä on mustaa ja valkoista. Joo, täällä on niinku tällainen. Tää oli toinen. Ja mä pistän. Ja sit mä oon pistänyt sen tähän vähän. Ja nyt mä sit esittelen teille pari juttua. Enkä vaan tätä hattua tällainen niinku. Enkä vaan näyttele, mitä mä oon tehnyt. Ja sit mä näytän muutaman jutun, mitä mä oon myös tehnyt tälle petsolle. No ne ei kaikki ole paperista ja sit niin. Eli nyt mennään kattoo mä haen nyt yhden korin, tai no, ei mitään teille kuulua. Joo, eli otas ensin sellainen kori, mitä mä oon tehnyt yhdestä vahasta. Niin, eli tässä on nyt tää kori. Tää ei oo mistään vahasta, vaan tällaisesta mössöstä. Niin. Noniin. Joo. Eli ensin olisi tällainen lautanen. Tällainen. Mä oon tehnyt muovalayhäystä just tänään. Ja joo. Eli tänään on tiistai. Ja sitten päiväys on 2016 helmikuun. Olisiko nyt ollut? En mä muista, mutta nyt on helmikuun joku aika alussa oleva päivä. Niinku tää on helmikuuta. Joo, tää on helmikuuta. Ja aika alussa. Joo, mut on sit tällainen lautanen, tällainen pohja. Mä oon pistänyt tänne tällaisia liiloja raitoja. Ja sit tällainen sydän. Tällainen. Tässä on liilat silmät ja verensuus. Tässä on tällaista pinkkiä. Oho. Tänne. Joo, tällainen. Mä oon suunnitellut tän niinku tyynyksi, että Petsa voi nukkua tässä. Mut nyt kun se on nyt tollainen, niin se voisi olla joku koriste tai joku tällainen. Joku siis tällainen olen. Tällainen. Tällaiset ovat laittanut karot. Joo, siirrytään seuraavaan esineeseen.
No niin, eli seuraava on tämmöinen sänky. Mä oon vielä vasta tehty. Sitten täällä on tyyny. Ja tällainen siinä sänky. Ja tuolla on tyyny. Ja tää on vähän rikkinäinen. Tai ei oikein enää mahdu tänne edes. Ja sitten seuraava. Sitten mulla on tällainen hattu. Siinä se kuuluu tälle pisästää. Katsokaa pois. Kun tää hattu kuuluu tällaiselle. Eiku hetkinen, ei tää kuulu tällekään. Hei, hetkinen, mä otan sen oikein. Niin juu, niin. Se kuuluu tällaisella puvulle. Kuuluu tää hattu. Olas, kun mä pistän sen päähän. No niin, nyt se on sen päässä. Se on tällainen. Juu, tällä lailla se onnistuu sitten. Tällainen. Joo, taas sitten seuraava. Joo, eli sitten on tällainen petsoppi. Mä oon tehnyt siis tällaisen niilan. Ja mä pistän sen päähän nopeasti. No niin, nyt se on sen päässä. Joo, se on tällainen. Seuraava. Ja sitten on tällainen panda. Ja tällainen oranssisininen pipo. Ja hetkinen, onko pistän tätä vähän? Hetkinen. Joo, no niin. Nyt se niin. Joo, se on niinku tällainen. Joo, tällainen. Tässä kaatoin nyt vähän sen, mut tällainen se sit on. Ja olisiko sitten ollut vielä enempää? Ai niin joo, oli yksi tällainen pätsoppi. Tällainen. Tuolla vähän meluu mun kissat. Niin, tällainen petsoppi. Sitten on tällainen tukka. Pistää se sen päähän. Oho, noin pistään. No niin, tällainen. Sitten se on tällainen. Noin, tällainen. Joo, siinä taisi olla ehkä kaikki. Katsotaan vielä, jos jotain olisi. Katsotaan. Mä nyt katson, jos jotain vielä olisi. Mitä hän näyttää teille katsoville. Jos siis joku katsoo tätä, mutta ei nyt enempää sitten kai olekaan. Eli moikka ensi videoon. Bye bye.